Mä oon Basanti, mä oon toisen vuoden tietotekniikan opiskelija. Ja tänään te pääsette katsoa vähän millaista on opiskella Aallos. Mä oon tietotekniikan opiskelija, mulla on sivuaineena Aalto Ventures Programming Startup Minor, eli periaatteessa yrittäjyyden sivuaine, mut mä kerron siitä vähän lisää myöhemmin. Pienen mä halusin muotisuunnittelijaksi, mut sitten mä taisin aika nopea, että mä en osaa piirtää. Sitten lukiossa mä päätin, että mä haluan lääkikseen, mut vähän ajan päästä mä tajusin, että ehkä se lääkärin ammatti ei oo mulle. Mä halusin jotain vapaampaa ja monipuolisempaa. Mä hain tietotekniikkaa, nyt mulla on aina ollut aika vahva matikan pohja. Ja mä tykkäsin tosi paljon matikasta, niin se oli mulle aika silleen natural päätös. Mä hain Aaltoon, koska se oli aika lähellä, mä oon ollut Helsingistä ja se on tosi arvostettu koulu. Täällä oli just sitä alaa, mitä mä halusin opiskella, niin siksi mä tulin tänne. Aallon ilmapiiri on tosi kannustava ja paljon vähemmän kilpailuhenkinen kuin mitä mä odotin. Ja ennen kuin mä tulin tänne, niin mä luulin, että mä en tule löytää mun tyyppisiä ihmisiä täällä tai se olisi tosi vaikeet. Mut oikeesti mä oon löytänyt tosi ihania kavereita täällä. Hei, nyt te voitte tulla tähän videoon. Moi! Moi! Joo, me mennään nyt kavereiden kanssa syömään. Me syödään joka päivä kampuksella, koska täällä on yli 10 opiskelijaravintolaa ja ne maksaa alle 3 € per ateria, niin se on aika hyvä diili. Me tultiin nyt kavereiden kanssa opiskelemaan, me varattiin tämmönen pieni luokka, koska me tykätään opiskella aina porukalla ja täällä yliopistoissa opiskelu on paljon itsenäisempää ja vaikeampaa kuin lukios, niin siksi me opiskellaan aina kavereiden kanssa. Et sit, koska opinnot on tosi haastavia, niin se on kiva kysyä apua ja voi auttaa toisiaan ja saada itsekin vähän apua. Ja nyt mä ajattelin kertoa vähän mun opinnoista, niin tietotekniikan opinnoissa ei vaan koodata ja opetella teoriaa, vaan me päästään myös tekemään omia projekteja, jotka sit valmistaa työelämää. Täällä on myös mahdollisuus keskittyä ohjelmoinnin lisäksi vaikka tekoälyyn tai pelisuunnitteluun ja opintojen aikana voi päästä jo duuniin. Tietotekniikka avaa ovi moneen eri uraan ja tietotekniikan alalla on älyttömästi mahdollisuuksia, olisiko sit kiinnostuksen kohteena. No, ohjelmistokehitys, konsulttihommat tai vaikka oma startup. Ja tää alussa on myös paljon mahdollisuuksia osallistua koulun ulkopuolisiin projekteihin, kuten esimerkiksi Wednesday, missä mä olen. Ja se on projekti, joka kannustaa naisia yrittäjyyteen ja me järketään kaikenlaisia tapahtumia. Ja tänään mulla on Wednesdayn kanssa tapahtuma, jossa naisyrittäjä tulee kertoa sen tarinasta yrittäjyyteen. Kaiken jälkeen on kiva tehdä jotain kavereiden kanssa. Opiskelu täällä on niin rankkaa, että on tosi tärkeää tasapainottaa opiskelua ja sit vapaa-aikaa. Niin nyt me ollaan menossa trampoliinipuistoon. Näette sieltä vähän klippejä. Mun päivä alkaa nyt olla loppupuolella, mut toivottavasti tästä oli jotain hyötyä sulle ja tähän syksyn Aallossa.